Huomenta. Aamunavaran luonto. Lintuaamu. Joutsen perhe tuolla. 4 poikasta ja vanhemmat. Lisäksi tikka. Siinäpä sitä kerraksi. Joutsen. Pyhä lintu aikoinaan ollut. Onhan se kaunis lintu. Tuo on toinen tikka. Poketin vaaraa kohtihan nuo. Näkivät minivän joutsen pirhe. Zoominkia. Tällaista torstai, tonttu. Tonttu torstai. Joo. Mutta tässä tällaista lintuaamua. Näin. Katsotaan, tuleeko jotain muuta vielä. Nyt on kaikki linnut kohta läpikäyty näillä videoilla. Korppi, haukka, joutsenet, tikat. Mikä tikka tuo muuten on? Minä en ole mikään tikkaa siihen. Onko se joku... Onko semmoinen kuin käpytikka? En tiedä. En ole ornitologi. Mutta kuitenkin. Joo. Katsotaan kohta, jos tulo jotta. Jos ei tuu, niin ei tuu. Hei, tykkään katsella aina noita hiekan muotoja, kun on tämmöinen symboli-ihminen. Ja ehkä ei ole autistinenkin. Niin mitä teillä tulee tuosta muodosta mieleen? Tänä aamuna on näkynyt useita. Semmosta. Mutta katsellaan, jatketaan. Jokainen näkee aina asioita, mitä haluaa. Joo, täällä lenkillä vielä. Tuli vaan mieleen, että pitäis käydä apteekissa. Eiku, tuossahan tuo onkin. Tässähän tämä apteekki oli. Ja saapusalla. Pitäis muuta apteekissa, jos tarjouksessa tänne. Mustikkaa ainakin. Ja varmaan puolukkakin. Joo. Niin, tää on se pointti, että ei se aina sieltä terveyslevyssä, että lääke pullon pohjalta. Vaan se on myös näitä asioita. Ennen kaikkea näitä asioita, että ei sitten tulisi sairaaksi. Onhan niillä lääkkeillä tietenkin oma paikkansa sitten, kun on se terveys jo mennyt. Joskus ei muuten pysy sitten hengissä, mutta ennaltaehkäisevästi. Eikä sitä mielletä just niinku, että lepo, uni on lääkettä, liikunta on lääkettä. Terveelliset ruuat, kasvikset, myös lihaa, eläinrasvat, ne ovat kaikki lääkettä. Kiitollisuus, ilo, rakkaus. Saattaa kuulostaa vähän semmoiselta hömpältä äkkiä. Mutta ei se kato niin mei. Se menee just sille. Sille mitä mä sanon kuitenkin. Miettikää sitä. Olenko mä vain lääkeuskovaisiksi tullut. Huonoja ravintosuosituksia. Ja lääkkeitä. Sillä tämä maailma pelastuu niinkö. Ja uskonnot vielä pois. Niin no, siinähän se koko setti onkin. Nämä nyt ovat tämmöisiä ajatuksia.
Mutta tässä tämän päivän ajatukset. Syökkää terveellisesti liikukkoja. Nauttikaa elämästä. Näin se on. Katella. Vielä pieni lisäys. Kyllä ne haukka oli tuossa tullessa ja eikä siinä vielä kaikki. Takaisin tullessa niitä nyt on jo kaksi. Kaksi haukkaa jo tuossa piipitti. No, ei se mitään. Mukava kun on näitä lintuja. Linnut täällä ympärillä. Joo, nyt lopetetaan oikeasti.